Tervetuloa Tinken kanavalle jälleen pitkästä aikaa. Pahoittelut siitä, että tästä on pidettynyt vähän taukoa, mutta Call of Duty World War 2 jatkuu tänään. Ambush. Elämme vuotta 1944, joulukuun 27. päivä. Ja Pearson's gone to a dark place. I can feel myself getting dragged down with him. But I gotta stay sharp if I'm gonna make you proud, brother. Belgian Ardennes on meillä tällä hetkellä sijaintina ja tuosta lähtee. Wasser bitte. What do you want? Wasser bitte. Wasser bitte. God damn it, what are you doing with us? Lay off, Sergeant! What's that? Huh? Pearsonilla on mennyt nyt kyllä herneet nenään, okei. Much better. Sergeant, hey, you stay out of this! Jaha, sitten lähti vanki karkuun. Ja minä yksin peräänkö? Hey, stop! Jaha. Nicht siehst. Alarm. He's not worth it. Daniels. Don't crowd. Why'd you run? Must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us. No, ja Pearsoni tulee. The fuck's this say? These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks 5 miles north of here. Käsky pläntätä räjähteitä sillalle Remagenissa vai missä se nyt olikaan. No ja sitten maiharilla päähän. Ei näin. Enemy trucks with explosives will be coming through here soon. We can't let them get to the ride. Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees. Where the hell is Pearson? Probably in some hidey hole with the detonator. And his whiskey. You know what else gets drunk? Whiskey, kyllä. Kelpa. Siles, you with Pearson's group. Just my luck. Daniel Zussman, you come with me while I set the final charge. Okay, selvä. Ambush the trucks. Kyllä. Pala! Jaha, mä aloin heti. Heti riehu. Mulla on nää kontrollit kyllä niin sekasin aina sitten, kun pelannut pubkia pitkän aikaa, niin kyllä tässä pelissä kontrollit todellakin. Mikäs mun nyt piti niinku mennä täällä? Kans se tänne johonkin sitten. Joo! Hoplaa! Tonne noin. Mennään tänne näin ylös sitten ja otetaan täältä kunnon näkymä. Lava the smoke grenade! Saamari ku Lean nappula. Ei ne varmaan tosta savukranaatista mitään huomaa. Tyhmiä on, jos ei savukranaatista huomaa mitään. Half-trakki. Toinen half-trakki. Go! Take those trucks! Sieltä vaan napsitaan yksitellen näitä. Noi on omia. Noi on vihollisia. Jaha. Odotan nyt, kun minä vien sut pois täältä. Ai, kun joku ampuu nyt meitä aika pahasti. Joo. Mihinkä mun pitää sut viedä? Tänne vai? Ai, kun sattuu pahasti.
Samari! Selviskö se? Ei se selvin. Kaptain Le. Jaaha, siellä mossattelee ne oikein huolella joku. Montako panosta siihen pitää ampua, että se kupsattaa? Jaaha, siitä lähtee granaatti. Aika hyvin heitti joku meidän mies granaatin tonne kanssa. Onpa täällä nyt saamarin vaikee osua si. Jusmani on siinä. Mihinä täällä niitä vihollisia? Hohoho. Ottakaa, en mä nyt tällä turretilla voi mennä täältä niitä losottaa. Semmonen. Panoksien syöjä tää nyt oli. En pystynyt pelastamaan sitä yhtä tyyppiä, siinä se kävi vähän huonosti. Yes, sir. Climb to the truck. No selvä, minähän hyppään kyytiin. Jusmani tuli kaveriksi. Kaksistaanko me nyt sitten tänne mennään kyytiin? Voi. Kyllä tää vähän enemmän porukkaa vaatis. Through the gates at 0300. Find a high vantage to cover our assault so we can take out those last trucks. Joo. Hey, keep it quiet. Watch for patrols. Let's move. Nyt mulla on joku äänenvaimennettu pistooli tällä hetkellä. Aha. Tää on epäreilua, Jusmanilla on tollanen saamarinmoinen kivääri ja... Infiltrate the airbase, vai mikä tää nyt sitten oliko? Tuolla ei näy ketään. Tuolla näkyy liikettä. Kaksi tyyppiä. Need to find a way into the base. No joo, no mennään tuon viemärin kautta. Päästäänkö me täältä? Kyllähän täältä pääsee ainakin johonkin. Silkka pässä täällä haisee. All right, now we gotta find the vantage by the gate. Eikö täällä oikeesti oo ketään vai? Tossa on yksi. Äijä kurkkii täällä kuikuileeni. Eikö muka kukaan näe mua? Tuolla näyttäisi olevan yksi. Olisikohan toi yksinäinen, jos sen ampuisi tohon, niin... Otetaan riskiä, koitetaan. Ei se tainu olla yksin. Itse asiassa...
kyllä se taisi olla. No onpas mulla taas hyvät pyssyt, saamari. Joo. Ai. Nyt käy tinkelle taas huonosti tässä pelissä. Ai. Mä en muista tämän kontrolleja yhtään niin kauan kuin on sitten, kun on viimeksi tätä pelannut. Että ei vaan muista näitä kaikki. Turpa kiinni, nyt vedetään tällä. Itse asiassa MP Femma on varmaan parempi tähän loppukoitokseen. Niitä on kolme siellä, ne on vähän vaikeampi operaatio kyllä hoitaa toi. Ne ei kyllä näe mitään. We need to find a high vantage so we can help destroy those explosives. Mitäs sä täällä oikein kökit? Base Commanderi nyt kato sitten. Checkpoint resetti. Hyvä, hyvä. Hups, hupsista sieltä tulee väkeä. Hihi, tässä ollaan nyt vähän. Aha, sitten alkoi rähinä. Kun nyöjä vähän johonkin suuntaan, saamari, kun tässä jää jokin piru pieneen risuunkin jumiin, niin sen takia mä en oo tätä tykännyt nyt hetkeen pelata. We need an overwatch position.
Joo, joo, mä tiedän, että me tarvitaan kaiken maailman hienot overwatchit ja kaikki mahdolliset tarvitaan, mutta... Ei vaan yksinkertaisesti nyt kykene Zussmani siihen. Kiitos. Pitäisikö mun vaihtaa kivääriä? Hurry up, we can climb the radar building for Overwatch. Radari buildingiin voidaan kiivetä, joten kiivetäänpä sinne sitten. Jaa, sä hyppäsit sitten oikein. Jaa, no tostahan sinne pääsee kiipeenkin. Kiipees nyt sitten. Hidasta. Tää on liian hidasta touhua. No niin. Second floor on te palkkone, ok, selvä. Tämä snaippausta sen verran on harrastanut, että johonkin mä sen tään osunkin. No joo, liiankin heitin näin ja kyllä... Siis nää on jotain jo niin käsittämätöntä nää viholliset tässä taas, että kestää ihan törkeitä määriä. Reach the tower. Ai. Menikö tää nyt sitten sillä lailla kun piti? Ei tässä mulle Zussmani taas mitä first aid. Vaihdetaas vähän. Mennäänpäs tämän suon ylitte niin, että heilahtaa. Tässä tekoälyssä todellakin on jotain pikku vikaa tässä pelissä. Olisiko tää?
Tuolla on helaa ja mä käytän nyt helaa, joten saadaan tosta täydennystä tosta. Ai, mistä täältä nyt mua ammutaan sitten taas? Joo, mä tiedän, että tower is ahead. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä nämä joukkutäijät täällä kyllä kestää sitten hittiä vaikka kuinka paljon. Olis täällä mulle panoksia jossain lisää. Panoksi, please. Mikäs siinä oli? Mitä mahdollisuuksia? En mä nyt kyllä vaihda. Hiilinkiä, yes. Tytti. Tuota ovea ei saada auki, eikä saada varmaan totakaan ovea auki. Tervetuloa Tinken taloon. Ja siellä on vihollinen, joten tulta. Noin, se saatiin hoideltua. Siinä on meidän Overwatch pitää tuolta. Heitäpä mulle Justmani taas vähän. Kiitos. Toivottavasti täällä on sitten katolla tota meille. Piu! Aha. Mun tarvitsee ottaa tää käyttö. Let's get out of here. Jaaha. Sitten kun mä heitän ton granaatin vielä tohon omiin jalkoihin, niin tämähän menee vallan mainiosti tää pelaaminen. Niin siis sitten tankista piti ottaa se osuma vai? On räätä. Joo. This is bad. Jewish POW. Don't get off easy. Stay calm. It'll be okay. Aha, sitten joudutaan vankileirille näin. Eipä joudutakaan. Justmani joutui vankileirille. It was close. You okay? They captured Zussman. Oi, perhana. Paras kaveri lähti. Nämä kiippiersoni. Se on nyt Susmanin perään mentä. Ai. Kyllähän me yksi pikku Justmani saadaan tältäkin.
Vähän tulee sinkoakin, mutta... Kunnon reisinki. Kolari tuli ehkä vedettyä siinä. Kuinkas nyt käy? Pistoli. Luger. No niin. Aika rajuja kohtauksia tässä pelissä vaan on. Ei, se on vaan... Se on vaan tehty niin, että Jussmani viedään mukanaan ja... Minä jään tähän makaamaan. Semmonen. Taisi olla tää... Aika kylmä täällä. Vaihdetaanko jo? Me siihen tulee viereen lämmittelee. You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me. Desertion is a capital offense. So maybe I should just do us all a favor and finish the job. Sergeant! It's over. You got no place in my platoon. Voi harmi, Pearsoni. It's gonna be okay. No jyy! Sinä et stylesi tiedä mistään mitään. Did everything you could. Tuntia myöhemmin Bad Orb Germany, eli se on varmaan joku vankileiri. Kyllä vain. Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Wir und separat. Lose the tags. Lose them. They're after Jews. Wer sind die Juden? Juden. Die Juden. Näin siinä. Saksalaiset oli aika... Varsinkin nuo... Natsit oli aika karuja. Erittäinkin raakaa väkeä. Toisen maailmansodan aikana. Dick. Zeig sie mir. We're Americans. Period. Verfrachtet sie alle auf den Zug. Aha. Kunnon kapin. Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr... Arbeittiin, eli tekee töitä vähän. Joo, oh, sellainen taisi nyt sitten tänään olla tää. Eikä tää nyt vieläkään loppunut tää. Nyt ollaan hospitalissa. Sir. Tell me they found Zussman. I wish I could, son. Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine. Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered to retreat. Some of his men were trapped in the pass. Couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save them. It's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside.
Not looking at a court-martial, sir. Kyllä. Reflect too good on the army. Punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical, locating the last bridge across the Rhine. I didn't be a Bronze Star in your future. Jaha. You're a bona fide hero. Minuahan ei mitalle kiinnosta, kun minua kiinnostaa Jussmanin kohtalo, että mitä sille pojalle käy. Siinä on Jussmanin mitalli. Nyt taisi sitten loppua tää episodi tästä. Ehkä vieläkään. On tähän saamari, kun kestää ja kestää. Welcome home, Red. Hometown hero. Ja vaimokin on raskaana ja kaikki. From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal? Yes, ma'am. Ei se nyt kyllä ihan näin mene. Kyllä mä luulen, että tässä joutuu vielä lähtemään. Jaa, eikö Daniel siellä päästetä enää ollenkaan hommi? Lunta tulee ja... You all right there, Red? We gonna talk or we gonna hunt? You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask. Best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero. Red? Red? No, ei se nyt kyllä ihan aika mennyt. You're a bona fide hero. To the end. To the end. No sitten se taisi loppua tämä episodi. Worse than that, the crowds captured Zussman. But I ain't giving up on him. Ei saatu sitä yhtään, eikä löydetty kolmea mementosiakaan. En tiedä, huomasitteko te katsojat sitten jossain tässä videon vaiheella, että olisi mementosi näkynyt jossain. Mä kyllä menin aika hirveätä juoksua läpi tätä ja meinasin ottaa kuokkaa ainakin aika useasti, mutta... Siinä se nyt sitten oli tämänkertainen jakso tätä peliä. Aika monta jaksoa tässä on jo pelattukin, mutta se Rain, täällä on nyt sitten seuraava videojuttu. Ja koitetaan nyt sitten tehdä se vaikka ensi viikolla se video. Ensi viikon loppupuolelle vaikka, kun saatais tästä tää Raini pelailtua pois. Pahoittelut tosiaan, että on kestänyt näitten... kodivideoiden tekeminen aika kauan. Mulla on ollut tässä paljon töitä ja kaikennäköistä muutakin niin kuin sellaista, mikä on vienyt ajan pois tietokoneella pelaamisestakin aika paljon. Että ei ole pystynyt ihan sellaista normaalia määrää, mitä mä nyt yleensä sitten päivittäin pelaan pariakin eri peliä, niin en ole pystynyt sellaista tekemään, mutta painakaahan ihmeessä peukku tälle videolle, mikäli tykkäsitte, ja kyllä toi Terrain-video sitten ensi viikolla tulee. Sen lupaan. Tarkkaa päivää en osaa sanoa, mutta ensi viikolla. Pysykää kanavalla ja katselkaahan myös muitakin mun tekemiä videoita. Tinkö kiittää ja kuittaa ja toivottaa hyvät päivän jatkot teille kaikille. Se on morjesta!